Mitä äijä? No kaikki ok. Mitäs töissä? No kaikki ok. Kato perhana, en huomannut teitä. On niin fiiliksissä. Ai minkä takia? Meidän levy tulee ensi viikon perjantaina 29.8. Ja äsken kun saavuin studiolle, mulle iskettiin kouraa tommonen, tiiäksä? Kyllä. Ja tää on varmaan enemmän tuottajien juttu, mutta levystä instrut sekä akapellat. Ihan mahtava aamu. Ihan huippua. Kyllä. Ja tosiaan C-kasettejakin on vielä. Ei mulla oikeastaan... No ei tässä vähän sanottomana on, kun isketään tommoset pöytään heti kun tulee studiolle. Ei mitään, hei. Harmaa Kaleva debyyttialbumi 29.8. ja musavideo kylkeen. Pysy kuulolla.